Emma Väre kertoo kahdesta Toto 4-hevoisesta avauskohteessa 10 Terev. Se on aina välillä yllätellyt. Nyt on vähän tasaisempi taulu. Joo, itse asiassa tuohon viime starttiin se oli nyt parempi kuin viimeiseen puoleen vuoteen. Että se oli talvella vähän kipeä ja se oli pikkasen vaisu sitten noihin. Tai se aloitti niin kuin tauon jälkeen ihan ok ja sitten niin kuin tuli muutama semmoinen tasaisempi lähtö. Mutta nyt viimeksi oli oikein tosi positiivinen, että jäi laput ylhäällä pussiin lopussa. No nyt lähtö näyttää aika sopivalta. Millä odotuksin? No kyllä mun mielestä pitäisi olla 300, että muuten mä oon ainakin pettynyt. Yllättäisikö voitto? Ei. Entäs varusteet, kengitys? Kaikki samat kuin viimeksi. Selvä. No sitten sinulle tuttua jokin 3.4 Toffee Karamel. Se on ainakin nopea lähtiä. Joo, se lähtee tosi kovaa ihan itsestään. Että viimeksi oli kyllä iso pettymys, että sai tosi hyvän reissun ja oli siihen edelliseen starttiin oikein positiivinen. Ja viimeksi ei sitten tapahtunut mitään, mutta sitä oli tutkittu sen jälkeen ja siitä oli löytynyt sit vähän siitä pölyongelmaa. Että nyt on sitten toiveissa, että se ongelma olisi nyt sitten selätetty. Millä taktiikalla lähdetään? No täytyy vähän katsoa, se todennäköisesti lähtee niin kovaa, että sillä pääsee keulaan, mutta kyllä sillä nättiä reissua on tarkoitus antaa tähän. Jos kaikki natsaa, niin kuinka korkealle? No, kyllä se 3-4 sakki, jos se on niin kuin semmoinen, kun se silloin hyvänä pystyy olemaan, mutta viime startti jätti vähän kysymyksiä ilmaan. Selvä. Tuleeko siihen mitään varustemuutoksia? Onko valmentajan kanssa ollut puhetta? Ei tule mitään muutoksia. Hyvä. Kiitoksia ja tuuria. Kiitos.